jälkeen nuorukainen ei ole maaliakaan tehnyt. Kauden 28. ottelu, jonkin verran ollut loukkaantumisia, välillä myöskin vaikeuksia mahtua kokoonpanoon. Tavi tuo KalPan hyökkäystä, kiekko maalin taakse, siellä ovat Mutanen ja Jaatinen. Mutanen pysyy kiekossa, vaikka käy siinä polvillaan välillä. KalPan sairaslistalla me Ruutun ohella me Valtteri Parikka, joka on ollut pitkään poissa. Ja tällä viikolla kuultiin ikäviä uutisia, että me Eetu Sopanen joutuu loukkaantumisen vuoksi uransa lopettamaan vain 21-vuotiaana. Muuten KalPan ryhmä on pelikuntoinen tällä hetkellä, kivunut jo 22 pisteeseen. Diamigo kaivaa aloituksen jälkeen kiekkoa viivaan, saa sen sitten takaisin Riikolalta. Kiekko pomppii siihen maalin eteen, Ikonen laukoo melkoista ruuhkaa ja mä nyt äkkää siinä Rajaniemen nenän alla on, mutta me Jukurit pääsee keskialueen puolelle. Ritamäki siirtää kiekon hyökkäysalueelle, Valtteri Hotakainen painaa ensimmäisenä sinne vierasjoukkueen pelaajista taistelemaan, mutta ei pääse kiekkoon käsiksi. Ikonen siirtää sen keskialueelle. Kantola ylittää hyökkäys sinisen. Jukureiden nelosentteri Valtteri Hotakainen siirtyi keskikauden Jypistä. Kaksi syöttöpistettä myöskin Jukureissa, ja Hotakainen on viimeksi tehnyt maalin SM-liigassa 28. päivä lokakuuta 2016 Jypin riveissä, ja teki sen nimenomaan Jukureiden verkkoon, kun tulee seuraava KalPan hyökkäys ja kiekko on maalissa. Katsotaan hänen tilastojaan ja taustansa tarkemmin sitten, kun mies jossain vaiheessa kaukalossa nähdään. Rajaniemi siirtää kiekkoa eteenpäin Kokkoselle, Kokkonen viivalle Partaselle. Asplund tuo Jukuri hyökkäystä keskikaistalle, sitten lähtee Jaatisen kuti. Asplund on siinä paluukiekossa ja peli on 1-1. Pitkänen taistelee maalin takana Seppälän kanssa. Jokinen nostaa keskikaistalle Luostariselle, joka jatkaa kulmaukseen. Jokinen ja Kokkonen seuraava taistelupari. Sitten hukkuu Luostarisen näköpiiristä kiekko vähäksi aikaa, mutta hyvin KalPa-sentteri siinä me suojaa taistelussa Jaatista vastaan. Jaatinen kuitenkin saa hoidettua kiekkoa välimmille vesille ja kippaa siellä vielä Luostarisen nurin siinä tässä. Vähätalolle aloitusvoitto. Rajaniemi lyö kiekkoa eteenpäin Pitkäselle. Mutta keskialueella kiekko on Leskinen. Seppälä. Uudelleen Leskiselle. Ja sitten lähtee liikenteeseen Joni Ikonen. Pelasi vuoden vaihteessa 20. MM-kisoissa. Kantola maalin takana. Kiekko päätyy Diamigolle, mutta sen jälkeen siinä on Ikonen nenälleen vähän omia aikoja ja kaatuukin sitten lopulta. Kiekon ottaa Jaatinen. Kokkonen. Kulmauksessa kiekko lipuu sieltä aina KalPa päätyy saakka. Sinne Seppälän kimppuu kulmaukseen. Seppälä kuitenkin pyörähtää alta pois. Lähtee rohkeasti jalalla nostamaan. Sebok jakaa laitaan. Teksiö Seppälän mukaan hyökkäykseen. Pienestä kulmasta laukaus Rajaniemen. Roine ja Ikonen aloittamassa. Roineelle aloitusvoitto. Kokkonen rännin kautta kiekkoa keskialueelle. Talberi yrittää jatkaa eteenpäin, mutta syöttö ei lopulta tavoita omia. Sitten tulee Ikonen. Ikonen lähtee kiertämään Jaatista, ajautuu maalin taakse. Pelaa kiekkoa viivaan, mutta siinä kohtaa ei ole ketään kotona. Ja näin sitten Ikonen hakemaan omalta alueelta uutta vauhtetta, joten Majonella me hetken aikaa kesti oppia SM-liigan tavoille. Kiekolliseksi puolustajaksi, pisteitä tekeväksi puolustajaksi hänet KalPaan hankittiin. Oli aikamoinen jokerikortti, mutta tämä arpa on kyllä voittanut, sen voi ihan selkeästi sanoa. Mainiolan laukaus, kiekko kulmaukseen. Budis. Tämä kaiken kaikkiaan, joten kotijoukkue tässä on peliä vienyt, eikä Jukurilla kyllä paljon maalipaikkoja ole ollut, muuta kuin tuo, mistä Asplund sitten tasoituksen viimeisteli. Budis, Asplund menettää kuitenkin kiekon, Jaatinen pitää viivan kiinni. Uudelleen Budis. Budisin puolen vaihto on loistavaa, mutta Kokkonen laukoo erinomaisesta maalipaikasta ohitse. Sitten Asplund tulittaa, edelleen on kiekko pelattavissa, Kokkonen tällä. Gotla tulee sieltä esiin ja pystyy torjumaan.
Mikko Kokkosen kuudes liigaottelu, 16 vuotta ikää, ei vielä tehopisteitä, mutta siinä oli kaksi erinomaista maalipaikkaa. Ei kuitenkaan tasoitusta tästä tilanteesta. Onko aloittamassa Sepokille aloitusvoitto, Peteksiä pelaa viimaan. Siellä on Riikola, lähettää kiekkoa päätyyn. Maalin takana Sebok pääsee siihen käsiksi. Henri Tiusan herhiläisenä kimpussa lukka. Sitten Kokkonen. Kokkonen. Häneltä kiekko maalin takana viedään. Teksiä. Rauhoittaa tilannetta. Riikola liikkuu poikittain. Pääsee tulittamaan. Rajaniimi torjuu kulmaukseen. Siellä on uudelleen Teksiä. Taitava ranskalainen pitää kiekkoa hallussaan. Lukkava pelaa rännikiekon toiselle puolelle Nuutiselle. Ja tämä on nyt juuri sitä peliä, mitä KalPa haluaa. Se pääsee pelaamaan pitkää hyökkäystä. Miehet liikkuvat ja kiekko liikkuu lavasta lapaan. Nuutinen on nyt pitkän pätkän pitänyt kiekkoa hallussaan. Teksiä tulittaa. Kiekko jää kuitenkin matkan varrelle, kun siinä on Kokkonen välissä. Nostaa keskialueelle. Ja uudelleen Leskinen pienestä kulmasta laukaus. Se kiertyy kuitenkin rännistä keskialueen puolelle. Seppälä. Luostarinen kiekko päätyy itse perään. Saa sen myöskin haltuunsa, jättö Jokiselle, ei onnistu, Piitulainen kiekko väljemmille. 15 tehopistettä Luostarisella kasassa tällä kaudella, 5+10 ovat tämä hänen tehonsa. Kokkonen, Kokkosella oli parikin erinomaista maalipaikkaa avauserässä. Mutanen. Majone. Kaksi syöttöpistettä avauserään ja tosiaan 24 tehopistettä on Toronton miehelle jo kasassa. Jättää kiekon kulmaukseen. Siihen ei oikein nyt omia löydy. Kiekko keskialueen puolelle. Wilson. Majone. Sebok. Pelaa kiekko päätyyn, painaa itse perään, ohittaa kevyen näköisellä jalalla Antti Aatisen siinä. Kiekkoa kulmaukseen, sinne tulee Roine tilanteeseen puolustuksen avuksi. Kiekon ottaa kuitenkin uudelleen Sebok. Leskinen viivalla. Liikkuu poikittain, Talberi ahdistaa, ei ole oikein Leskisellä nyt syöttölinjaa. Siinä olisi Jukurilla vastaiskun paikka, siellä oli Roine kärkkymässä, me ei kuitenkaan päässyt irti. Seppälä lähtee hyökkäyksen kärjeksi. Kokkonen varjostaa ja ottaa Seppälän tilanteesta irti. Kiekko jää kuitenkin sinne Jukurin maalin taakse. Edelleen Seppälä. Seppälä yrittää väkisin tunkea siihen maalille, mutta Kokkonen pitää luukun kiinni. Sebok, Nuutinen, ei lähde vielä laukaus. Nyt on Leskisellä tilaa. Leskinen laukoo, liikkuva maski. Rajaniemi torjuu. Seppälä, sitten Sebok. KalPalla vahva pyöritys ja Rajaniemi joutuu jälleen esittämään se kuitenkaan kiekkoa käsiksi, kun Riikola on samassa tilanteessa mukana. Karalahti. Karalahti ylittää keskialueen, mutta sitten päätykiekko jää matkan varrelle uudelleen. Karalahti, Kokkonen. Keskialueella Vähätalo kääntyy ympäri. Tämä pelaa kiekon päätön. Jaatinen. 30-vuotias Mäntyharjun mies jättää siihen Henri Tiukselle. Henri Tius. Luostarinen työntää kiekon hyökkäysalueelle. Se palautuu sieltä kuitenkin nopeasti. Ja näin lähtee Ritamäki. On pelannut kyllä erinomaisen kauden KalPan takalinjoilla. Ja hirmuisen määrän peliminuutteja myös. Majone.
Sebokille vauhtiin. Sebo kurtautuu, mutta laukoo ohi. Aivan avopaikasta pääsee kultakypärä siinä yrittämään. Mutta kilven puolelta ohi maalin Wilsonin laukaus. Partanen tulee rännistä vastaan. Ottaa vastaan myöskin Seppälä taklauksen. Budis. Kiekko maalin eteen. Siellä se on edelleenkin pelattavissa. Ja sitten on tulossa rangaistus. Se on tulossa kotijoukkueelle. Jaatinen. Jaatinen kaatuu siinä viivalla. Kokkonen. Asplund. Rajaniemi ulkona maaliltaan. Kuudella pelaajalla siirretyn rangaistuksen aikana Jukurit hakee nyt johtomaalia. Asplund. Talberi. Erikoistilanne maalien erikoismies Talberi! Mutta Gottlar. Jaatinen. Nyt sieltä Suhonenkin pääsi vaihtoon välillä huokaisemaan, kun rangaistus umpeutui. Ja mä näin Jukurit jälleen hyökkäysalueelle sisään. Vähän talo sinne kiekkoa työntää. Seppälä ylittää keskialueen, ottaa myöskin Jaatisen taklauksen vastaan ja pysyy edelleen sitkeästi kiekossa sitten Jokinen. Jokinen ja Talberi seuraava taistelupari. Kiekko päätyy Luostariselle. Luostarinen. Edelleen Luostarinen pelaa siihen keskisektorille, laukoo ohi maali, mutta hyvin Luostarinen siinä itselleen laukaisupaikkaa järjestää. Saa sitten kiekon takaisin, kiertää sinne maalin eteen, siinä on Uutisen paikka. Leskinen. Tavim keskialueelle, siellä on Jaatinen kuitenkin vastassa, sitten Piitulainen. Piitulaisen puolenvaihto Pitkäselle, joka ei kuitenkaan saa kiekkoa haltuunsa. Mutanen puolustukseen Leskiselle. Seppälä jättää Vainiolalle, joka luikertelee hyökkäysalueelle, katselee syöttölinjaa. Syöttö vähän luistimiin Seppälälle, mutta Mutanen jatkaa sen päätyyn. Vainiola. Vainiola kaatuu siinä Piitulaisen käsittelyssä, kiekon ottaa Janne Tavi. Seppälä pyöräyttää päätyy, siellä on Mutanen. Sitten Leskinen, Mutanen ottaa taklauksen vastaan Jaatiselta. Jukuri purku tulee lopulta käsi syöttää vastassa. Partanen pääsee kuitenkin uudelleen kiekkoon käsiksi. Budis ja Jokinen taistelevat siinä ja kumpikin menee tilanteessa nurin. Näin tulee Partanen, joka tulittaa. Kotla torjuu kulmaukseen. Kiekko viivaan, Kokkonen. Uraan kuudes liigaottelu Mikko Kokkosella pelasimme. Kelissä valoittaneista Henri Auvinen, Hannu Pikkarainen ovat vaihtaneet maisemaa. Piitulainen. Pitkänen ajaa kulmaukseen. Saa siinä Vähätalon avuksi, mutta siellä on myöskin ne kolme keltapaitaa. Seppälä sieltä kiekon lopulta löytää. Ikonen. Ikonen kiertää siinä Piitulaisen, saa sitten Kokkosen kimppuunsa. Jäämä Jukurit pääsee purkamaan, mutta mä purkaa. Budis aloituksen myöskin voittaa, Suhonen tulittaa ränniin ja sieltä me kiekko lipuu KalPan päätyyn. Taas kerran täytyy harmitella sitä, että ei ole käytössä reaaliaikaista peliaikaseurantaa. Teemu Suhosen minuutit tässä ottelussa olisivat mielenkiintoinen fakta, kun KalPan alueelle. Lukka näyttää Riikolalle, että menee ja Riikolahan menee. Nostaa kiekon ristikulmaan, Texier. Viivalta tulee vastaan. Texier. Kokkonen varjostaa ranskalaishyökkääjää, joka vajaa nyt sinne maalin taakse. Pienestä kulmasta käytännössä levitys Roineelle. Hotakainen painaa seuraavasta ketjusta jo sinne keskikaistalle, mutta Roineen syöttö ei mene perille. Kantola. Kantola ajaa maalin taakse ja Jaatiselta hukkuu mailla. Kantola pelaa maalin eteen. Löytyykö siihen jatkajaa? Riikola laukoo, mutta Rajani. Jukuri kapteeni siirtää Talberille keskialueelle. Talberi
Kokkonen. Kokkosen pystyavaus. Idea ja ajatus on hyvä, mutta Vähätalo ei saanut sinne kiekkoa kiinni. Pitkää tuosta ei kuitenkaan tule. Jaatinen. Jaatinen lähtee viivalta nousemaan. Pelaa kiekkoa maalin eteen. Siellä se on edelleen pelattavissa. Ritamäki. Ritamäki survoo ja murjoo pienestä kulmasta. Kiekko pomppii. Godla ei tiedä missä se on. IM pääsee. Aloitus voitto Luostariselle, mutta nyt ei puolestaan sitten KalPa pääse omista pois, vaikka aloituksen voittaakin. Asplund. On vankka rakenteinen sentteri. Luostarinen varjostaa. Asplund pystyy edelleenkin suojaamaan kiekkoa. Kokkonen viivalta mukaan. Kokkonen harhauttaa lukkaa siinä ulos tilanteesta ja hyvin pysyy nuori puolustaja kiekossa. Budis. Budis kaatuu Riikolan käsittelyssä. Kulmauksessa limpusta siellä edelleen väännetään. Asplund. Mutta nyt pääsee KalPa rauhoittamaan tilannetta. Pääsee vastaiskuun lukka. Me ei pääse kuitenkaan laukomaan. Jaatinen sulkee tien. Sitten Kokkonen. Budis. Nyt olisi Budisilla laidassa tilaa tulla.